Heipä hei arvoisa YouTube ja miksei myös jokin muukin paikka, missä tätä video voitte katsoa. Mutta nyt mulla on päivitys täällä mun kotona tapahtunut. Niin sanotut home appliancesit on päivittynyt, tai siis yksi tällä kertaa vielä on. Vielä on tulossa mahdollisesti toinenkin päivitys, mutta katsotaan mitä uutta mulla on tullut. No niin. Ja siinähän on kaikessa hienoudessaan. Tosiaan uusi herra tuli tänään ja kun edellisellä tuli niin sanotusti tunnit täyteen, mutta sit ilmoitin siitä huoltomiehelle ja hän sit oli sitä mieltä, että laitetaan saman tien uusi tulemaan ja tämmönen sitten sieltä tulla putkahti. Mä en sinänsä saanut mitenkään valita sitä, että minkälainen laite tähän tulee, mutta vähän sama kuin mulla oli siellä Puolimatkan kadulla aikanaan, niin tässä on kiertoilmat sun muut, me voidaan katsoa tonne uuniin. Niin, kuten näkyy, tai ehkä nyt näkyy, niin siellä on tuo tuuletin uunissa. Niin ilmeisesti silloin jotain energiansäästöä ja sit se ruoka jotenkin kypsyy siellä mukavammin tai jotain vastaavaa. Mä en oikein ymmärtänyt ton pointtia, mutta siellä se nyt on sitten, että sitä voi käyttää, opiskella taas sen. Ja sitten on sitten tämä pinta, mitä en nyt muista, onko se nyt mikä liesi, induktioko se nyt on vai mikä se on. Mutta tässä se nyt on, joka tapauksessa. Tää on ensimmäistä kertaa, että mulla on tämmönen, yhtään missään. Mutta tosiaan joo. Tää tilattiin Forssan Veikon koneelta, jos en ole ihan väärässä. Ja mä sain siihen kaksi matalaa levyä ja sitten yhden syvän ja sitten tietenkin ton raudan tohon vielä. Tänään on tarkoitus tehdä pakkasesta sulatettua talouskyljystä vielä tuolla uunissa, kokeilla sitä kautta. Mä tein tässä kaikki testit, niin mä tunnin pidän sitä 300 asteessa pidin, ja sen jälkeen mä pidin grillivastuksia 15 minuuttia, ja sen jälkeen mä vielä pidin kiertoilmaa 15 minuuttia. Ja niin piti tehdä kuulemma ennen kuin otetaan käyttöön, ja sitten mä haalealla vedellä pesin myös ne pellit. Et tätä ei ole mitenkään tarvittanut pestä erikseen, että sellaista ohjetta ei tullut. Ja sitten mitä mä modasin tätä heti alkuunsa, niin minä otin ja irrotin tuosta sen lapsilukon, koska se on ärsyttävän terävä ja täällä ei lapsia ole, niin otin sen pois siitä, niin mä saan sitten tämän ihan helpostikin auki. Mutta pieni lapsi ei tätä kyllä hirveän herkästi pysty avaamaan, aika jäykkä. Et jos tänne sellaisia kylään tulee, niin uskon, että on ihan turvallista. Ja joo, siis se on mulla tietenkin seivissä. Tämähän ei ole mun, että on taloyhtiö, niin se osa on kyllä tuolla noin sitten olemassa. Kun mä muutan joskus, niin laitan sen kyllä sitten kiinni. Joo, tää on aika siisti. Siisti juttu, täällä on toi mihin laitetaan noin pellit ja sit siellä on tämmönen talouspaperirulla, leivinpaperirullan paikka tuolla noin, tommonen oma, miten mä nyt saisin sen näkymään tohon silleen hienosti, noin, mutta en tiedä, nyt kokeillaan vähän minkälaista jälkeä tää saa aikaan, kun mä tosiaan pistän talouskyljykset ja näytetään teille mitä muuta. Tän tulisi siihen vierelle. Eli Findukselta tämmösiä perunapalloja. Niitä on jotenkin maustettu ja ne olisi kuulemma ihan suoraan syötäviä. Eli tällaista lähdetään testaamaan nyt sitten tällä uunilla. Mitä vielä?
Niin, mitä vielä voisin tästä uunista kertoa? Tässä on tämmöiset pisteet, ja se kertoo siitä, kun mä käytän liesiä. Niin kun mä nyt kuumennan nää liedet, niin näihin tulee sitten pisteet, että mikä niistä on vielä kuuma sen jälkeen, kun sitä ei käytetä. Ilmeisesti siinä pitäisi olla semmoinen ominaisuus. Katsotaan se nyt tässä ihan tallennuksen aikana. Eli nyt kuumennetaan tuo ykköslevy tuosta. Se on todella kuuma heti. Suljetaan se. Nyt pitäisi tulla tuohon ilmoitus vielä, että se on edelleen kuuma. Se kyllä jäähtyy tosi nopeasti, mutta juu, siihen tulee. Eli mun äidillä on tästä vähän vanhempi versio sen kodissa. Niin siinä on vaan yksi tämmönen pallura, mihin tulee niinku keskelle, että se on niinku joku niistä liesistä on kuuma vielä, mutta se ei niinku kerro tarkemmin, että mikä. Että nämä, jos sitten nämä muut tässä vierellä, niin ei ole kuumia. Joo, mutta tämä nyt on sitten tämä ykköslevy tossa. Ja kaikki on sitten tämmöisiä quick-healtteja. Ihan siisti juttu. Mut joo, nyt pistetään ruusenleevi sitten ihan oikeasti käytännön testiin ja laitetaan uunissa ruokaa. Näin mukavasti keskellä yötä, mikäs jottei. Jotenka täältä tähän. No niin, tommonen se nyt sit on. Siellä on kaksi pihviä tuolla mössöjen alla. Niissä on suolaa ja pippuria, niihin mähän en muuta laita. Sitten mä laitoin noita perunapalloja, mitä nyt onkaan, mikä niiden hieno oikea nimi nyt oli. Perunapallot, okei. Okay. Ja sitten hernemaissa paprikapussin löysin, niin mä ajattelin, että mä vedän sen vielä tuohon päälle. Ihan kokonaan, kaikki on siellä nyt. Eli siellä on nyt vihanneksia, perunaa ja lihaa. Ja uuni mä laitoin 150 asteeseen. Mä voisin sitä vielä nostaa, ehkä missä me nyt mennään, me ollaan melkein jo siinä. Mä nostan sen tohon 175. Eli se on yleensä toi. Noin. Ja sit mä laitan tonne. Onks toi nyt suunnilleen keskitaso? Niitä on 4, niin se on niinku toka vika. Ja pistetään tämä nyt sit sinne ja onkohan mulla toi väärinpäin toi rauta? No, se on nyt siellä. Mä annan sen olla siellä noin tunni. Et noi perunat periaatteessa tulee 15 minuutissa. Mut no en mä ehkä tuntia. 45 minuuttia, puoli tuntia. Katsotaan miltä se näyttää silloin. Ja sit jos se on okei, niin sit se on okei. Joo, siitä alkaa odottelu. Nyt sitten. Mä en sitä kiertoilmaa lähde nyt testaamaan. Mä otan ihan tällä perinteisellä alhaalta ja ylhäältä lämmityksen, mikä tuo nyt sitten on oikealta nimeltään, mutta siis normaali uuni. Joo, tämmönen. Kyllähän tää on aika hienon näköinen vehe on. Ja kyllä tää täytyy sanoa, että aika nopeasti viilenee, että mitä mun meni varmaan 10 minuuttia tossa, kun mä vähäsin noin. Menikö niinkään kauan, niin ei tää enää oo. Ei tää enää oo kuuma. Se on niinku lämmin. Mut kuumaksi tää ei voi sanoa enää. Ja sitten on se valokin sammunut. Joo. Nyt tosiaan joo, ensimmäinen sapuska siellä uunissa on ja sitä jäämme odottelemaan. Mä en nyt sit käyttänyt vakaita, mä ajattelin, että se olisi ollut hieno juttu tässä näin, mutta no hei. Olkoon se nyt. Se on tommosia niinku vetoja varten, että silloin kun mä haluan tehdä jonkun semmosen niinku wow-jutun, niin sitten on hyvä. Ja sit autiotalomeiningeissä, mitä mä meinaan nyt tehdä kesällä, niin siellä sit se on ihan omiaa. Tossa mä oon kattonut vähän nyt, mikä tän käyttöönottosysteemi on, niin tossa on noin esikuumennusohjeet, niin ton koko systeemi mä tein. Tunti 15 minuuttia ja 15 minuuttia, niin sitten se on valmis. Eli niinku puolentoista tunnin esijuttu pitää tehdä, esikuumennus, niin kyllä.
Ja siinä on sitten noita vinkkejä, että miten se pidetään puhtaana ja näin poispäin. Ja kyllä meinaa pitää puhtaana, ettei se... Mä en halua, että kun niin monella on justiin tämä niin mennyt huonoksi. Kun ne käyttää siitä niin kuin ties minkälaisia lämpötiloja, turhan kovia lämpötiloja kattiloille ja muille, niin ne armuttaa ja sitten ne palaa ja jää kiinni sit sitä möhnmöä tohon noin. Mutta niin mulle ei sellaisia meinaa tulla. Pidän huolen kyllä. Jees. Tää on vähän, täytyy sanoa kyllä, että kun asennettiin, niin vähän tää jäi korkealle. Mut ei se ei haittaa niin paljon, mutta sitten enemmän se, että tämä on aika herkkä liikkumaa. Et asentajilla niin niillä jäi poraamatta tuo kiinni tuonne seinään. Se on itse asiassa tässä näin tuo kiinnitys. Ja sitä ei oo nyt tossa noin. Niin esimerkiksi jos mä teen vaikka joululäskin, niin mä en voi ottaa niinku peltiä tai rautaa tuosta esiin sillä, että se läski on siinä, koska sitten tämä kippaa. Niin mun pitää varmaan huoltomiehen sanoa, että se pitää laittaa kiinni tuonne kyllä toi lukitussysteemi. Tämä meinaa todella kevyt. Täällä on semmoista villaa sisällä, minkä ympärillä on sitten foliota. Niin se on kevyempi kuin aikaisemmat uunit yleensä on, että niissä on ollut niitä isoja rautamöhkäläitä sisällä, mutta tässä ei ole. Se on hyvin kevyt. Mutta ei siinä joo, sen enempää ihmettelin, että se on uuni herrajestas. Nykyaikainen kyllä, mutta... Tosi vanhahan se oli, millä mä aikaisemmat kokkaukset tein täällä cornerissani, mutta... Joo, ei kai siitä sen. Sitten joo. Toivotaan, että olen tyytyväinen lopputulokseen. Siellä se sapuska tulee. Täältä, tähän. No niin, nyt mulla on suunnilleen se 45 minuuttia mennyt ja olen varustautunut uusilla tämmöisillä kintailla ja mikä lappu tää on. Mutta siellä se nyt sit olis ja katsotaan mitä sieltä tulee. Antaa toi höyry tulla tuolta pois. Ettei silmälasit ja kamera meni rikki. Noi. Kyllä se varmaan pitää varmaan kääntää noi lihat, niin sitten alkaa olla. Antaa olla vielä vähän aikaa siellä. Et se on vähän tuommoista punertavaa se liha tuota. Se ei nyt varmaan ihan tähän tuu, mutta ainakin mä katson sitä. Mä en nyt pysty pitämään puhelinta samaan aikaan, niin jatketaan kohta. No niin, joo, mä käänsin ne nyt ja kyllä ne näyttää kypsiltä ihan nyt jopa tältä pohjapuoleltakin, mutta oikeastaan nämä vihannekset teki sen, mitä mä vähän ajattelinkin, että niistä kun lähtee nyt sitä nestettä sitten, kun ne sulaa tuolla perunoiden päälle, niin nämä perunat on vielä löysiä. Ja nämä on ollut nyt se 45 minuuttia tuolla uunissa, niin mä voin ne laittaa vielä hyvillä mielin vähäksi aikaa takaisin, niin ne sitten kypsyy paremmin, ehkä kuivaa vähän. Vähäksi aikaa jo tosiaan laitetaan vielä tää paketti tonne uuniin ja sit päästään herkuttelemaan. Nää on tosiaan, kun nää on pakasteessa olleet nää lihat, niin otetaan vähän niinku varman päälle. Joo. Laitetaan semmonen 15 minuuttia vielä. Noin, ajastin, laitettiin 15 minuutiksi. Mä nostin jopa lämpötilaa 200, niin saa kuivata sitten ne potut siellä. Ja lihakin, että ne on aika löysiä, niin kuin se oli aika, tai siis märkää toi liha, että on noista
kosteutta tullut tietenkin, kun ne on. Lihat oli sulatettu, mutta nämä muut oli tietenkin pakkasesta suoraan otettu, niin on tullut sitä nestettä niihinkin. Niin odotellaan nyt sitten se 15 minuuttia vielä, ja sitten syödään, on sitten raakaa tai ei. Tässä alkaa olla nälkä ja väsyttääkin. Tarkoitus olisi valvoa tänään, pistää videoita edittipöydälle. Sairaalavideota Hämeenlinnasta on tulossa, mielenkiintoista satsia. Varsinkin kakkososassa. Siinä tulee kontenttia sitten kyllä mielin määrin. Ja nyt sitten ihan ekaksi te pääsette nauttimaan tästä videosta, mitä nyt tehdään. Mutta ei kai tässä nyt sitten tämän enempää. Siellä on nyt sapuskat tulossa ja uudessa uunissa ja näyttää toimivan ihan vallan mainiosti. Täältä tähän. Noin. 15 minuuttia on mennyt ja oli oikea päätös lisätä vähän tehoa ja se 15 minuuttia pitäisi siellä vielä. Nyt näyttää liha lihalta ja perunat perunoilta, niistä on tullut rapeita. Rapeita ja no on täällä muutama tämmönen vähän niinku vielä löysä, mutta suurin osa on niinku kovaa. Et kyllä on nyt hyvän näköistä ruokinkia siinä. Että ei muuta kuin ääntä kohti. Mä meinaan syödä tästä. No en mä tiedä. Se on niin kylmä kuin kuuma. Että en mä taida siitä kuitenkaan syödä. Mut hei. Se on nyt siinä. Ja katsotaas näytän teille sen lihan toisenkin puolen. Koska te varmaan haluatte sitten tietää senkin. Tuolla on nyt noita vihanneksia, mitkä tuossa oli niin. Tää on kypsä. Kyllä on kypsä. Kypsä on. Mä en muuten muista, koska olisin viimeksi tehnyt näitä kyljyksiä uunissa. Et näitä kyljyksiä, näitä talouskyljyksiä, en ole varmaan ikinä ennen tehnyt uunissa. Niin nyt se näyttää tietenkin vähän erilaiselta kuin pannulla, mutta se nyt on varmaan ihan ymmärrettävää, koska täältä kosteutta on tullut näistä kaikista, niin ne on sitten vähän tämmösiä. Mutta siis kypsiä on. Kypsiä on, että tuosta voi katsoa. No nyt mulla on toi salama, niin se nyt näyttää oikein harmaalta. Kyllä se kypsä on, että tuolla on joku tommonen, mutta sitä nyt ei syödä muutenkaan. Kypsä on, joo, kyllä on. Kyllä se ruokaa on. Siitä sit vaan ääntä kohti. Mä laitan lautaselle, koska toi lasi on niin kuuma vielä pitkän aikaa. Mut hei, jes. 5/5. Sapuskasta voin kirjoittaa sit tohon deskiin, että miltä maistuu. Mä en nyt sitä rupee kuvaamaan, kun mä sitä syön. Mut joo. Uuni toimii. Kyllä teki sen, mitä piti tehdä. Se ei ollut tarkentaa, no niin. Siellä se on. Herkkujen herkku. Hyvää ruokahalua minulle. Hei hei.